kaikki katsojat, että enää mä pelaan tämmöstä Cruising Simulatoria. Älkääkö silloin, kun mä lähdin ottaa, että mä kuvaan tätä videoa todella aamulla. Mä oon tehnyt 2 asetta tai toinen nyt tietenkin takan. Niin joo. Nyt sitten naista interviewinkin. Start work. Nyt luetaan se tuohon. Ja nyt meidän pitää alkaa purkaa tätä asetta, että ei voi ottaa kaikkia juttuja tästä aseesta pois. Elikkä toi otetaan pois. Sitten otetaan tähän pois. Sitten tässä on niin paljon osuutta. Täytyy aina miettiä, että kaikki osat, miettiä, että kaikki osat on ihan sika tärkeitä. Ja tosta näkyy, kuinka paljon osia meillä on enää jäljellä. Toi pitää. Mulla on yleensä aina siinä vikan kohdalla joku juttu. En mä löydä sitä yhtä tiettyä joku pientä juttua. Sitten voitais ottaa tästä vähän pois näitä. Tämä. Toi. Skannattaa, et onks tossa ei. Tossa. Toi. No niin. Sielläkin on vielä. Yes. Sielläkin on vielä. 3 enää jäljellä. Joo. Ja sitten vielä tää. Mä en löydäkään, että tässä oli aika näin vähän osia. Noin pitää ostaa. Okei. Nyt siirrytäänkin seuraavaan vaiheeseen. Eli meidän pitää putsata nämä osat. No niin, sitten otetaan pyyheen ja aletaan putsaamaan. Finish head. Sitten ostetaan mun lempivaihe varmaan tässä jutussa, kun mennään ostamaan. Eli mennään tähän. Sitten tässä pitää vaan katsoa, mitä ostaa. Ai että. Elikkä tähän kirjoitetaan no jutussa. Virinen. Pinne. No, mä en tiedä mikä. Tossa. Okei, anteeksi. Joo, tää. Sitten. Miten maittaa? No niin, nythän mä sain kaikki osat. Sitten otetaan täältä nämä. Sitten ne vaihdetaan. Oi,
vähän öljytyä, kato. Noin. Ja nyt pitää vielä koota tää asia. Tää tohon. Tää tonne. Hyvä, ettei mun tarvii itse sijoittaa mihin menee, koska muuten mun menisi varmaan päivä opetella mihin kaikkeen aseiden tai jutut sijoittuu. Tai alus pitäisi keskittyä ihan sikana. Mä kyllä romahtaisin silloin tästä pelistä. Et onneksi ei oo niin. Toi tohon. Tuonne. Tohon. Mutta tulla alasta ajetaan, mutta syötetään. Niin, mulla on mitään juttua. Mulla on mitään juttua. Mistä sen ei ole osa. Mitä on ollut suhteen? Sitten. Hyvä. Tämä. Sitten jos kuuluu tänne. Sitten. Tämä suhteen. Sitten tänne. Näin ei ole. Haluan tänne kuuluu buume. Buume. Finish work. Tää on mun lempikohta tässä koko pelissä itse asiassa. Nyt. Mä finishasin tän työn. Niin nyt mä voin testaa sitä. Toisin lähtää takas. Mutta mä voin aina testaa sitä, koska se on niin hauskaa. Hommaa kun mä haluan. Mä oon vähän väsynyt. Mut ihan sama. Pakko pelaa. Sitten testataan. Oho, siitä tulee pari luotia. Ai, melkein ihan. Otetaan tästä. 3 luotiin. Meni kesken. Sitten tähän. Ase pois ja takaisin luottaa. Yeah. Tää video taisi ehkä olla tässä. Ai, mä veikkaan, mä teen kyllä tästä lisää. Voidaan. En mä lopetakaan takia teitä videoa, kun mä haluan tutkia tätä paikkaa. Mä voin kiinnittää videoa. Look. Ensi kerran otetaan joku reistä aseista. Joo. Moikka kaikki katsojat ja nähdään ehkä edellisessä videossa tai tulevassa videossa, en mä tiedä.